Nyt on uusi talliradio, johon alkoi työt sujumaan. Luxor. Hiluksia pikkuhiljaa siinä purettu. Kohta alkaa oleen kiire laittaa se kasaan. Jarruputkia on revitty irti. Takapäästä on tosiaan putki pois. Köyhällä ei ole varaa, meinaa ostaa 100 euro takaputkeen, niin tommoset pikkujutut tuota tehdään hitsaamalla kuntoon. Runko on paikkailtu. Tuolta meni molemmilta puolin läpi ja sillä lailla vähän alettu hiomaan. Kartaani on melkein irti. Muutamalla pultilla vielä kiinni tuossa. Täytyy toi välilaakeri vaihtaa. Saattaa olla vähän väliä näissä. Ristinivelis muutenkin. Ja tuonne ainakin menee vaihtoon. Se on ollut jo vuoden ainakin tuo tukilaakeri mulla hyllyssä. Eteenkin on ostettu yksi ristinivel. Sillä lailla tää homma ei ole edistynyt vielä. Jarruputkia tosiaan ollaan saatu vähän pois. Näin, tuossa on uusi juttu. Mitäs täällä on? Iganov tosiaan. Onko siellä muuta? No eipäs näytetäkään kaikkia herkkuja. Etuputken meinasin ottaa myös pois. Ajattelin, että saisin tilaa vähän tonne jarruputkien irrotukseen enemmän, mutta ei saakeli, ei se lähde pois tästä. Ei se lähde pois tuosta. Täytyisi tää tuki ilmeisesti sitä poistaa. Mitä siinä? Aika lailla helpos paikas tuolla. Tuosta lähtee ne jarruputket tuonne taakse. Joku 3,5 metriä, kun se motonetin hinnasto sanoo niiden pituuksiksi. Mutta mulla on tuossa metri tavaraa riittävästi. Piltemanin väännetään niistä ja uudet jarrut. No niin, jatketaas. Tämmönen Piltemasta ostettu kaksoiskartiotyökalu. Muistaakseni nimeltään, en tiedä onko enää saman nimistä, mutta samanlaisia myynnissä. Sitten väännetään uuteen putkeen pää. Mihin mä pistin sen vanhan putken, mikä se metteri on tuossa. Tässä on toinen. Hyvässä kunnossa kierteet, mutteri, kannat, hyvässä kunnossa. Pystyn käyttämään uudelleen. Vedetään se vaikka poikki tällä putkileikkurilla, niin homma toimii. Käytetään tosiaan katkaisussa tätä putkileikkuria. Mennään jo mutteri hukkaan. Vaikka tästä siisteydestä jatkuvasti pidetään huolta. Jes, mutteri on irti. Sujautetaan se oikein päin tänne putkeen, ennen kuin se unohtuu. Ja kerkeette vääntää pään siihen. Sitten puristuspenkki viilapenkkiin kiinni. Ja sitten putki sopivan kokoisesta reiästä ulos. Tässä se on tuo pienin. Noin.
Noin, siinä on putki puristuspenkissä kiinni. Mutteri on tuolla oikealla puolella. Sitten tämä on oikein kokoinen tappi, millä se painetaan kartio tuohon. Muistaakseni ohjeessa oli, että tämän muovin verran oli tuo 3-4 milliä putki ulos tuosta. Systeemi puristetaan kasaan. Ja jatketaan sitten. Video. No niin, se on mennyt tämä kartio ohjuri tuonne reikäänsä. Sitten vain puristamme tästä niin paljon kuin saamme. Kohtuudella voimalla. No ei se nyt oikein sen enempää mene. Sitten vaan puristin auki. Ohjuri pois. Ja siinä on nyt tommonen lyttääntynyt pää. Tommoseksi mä sen yleensä jätän. Sitten kun se kiristetään tonne autonomiin systeemeihin, niin se painuu ja mukautuu tarvittavalla määrällä. Mutta näin. Näin se toimii. No niin, otetaan sitten kartaanin tukilaakeri esiin. Mulla on nää hennot pahkolaiset pihirit. Sillä kuristetaan tätä kartaania. On kyllä vähän hankalas asennus tässä, mutta katsotaan. Katsotaan, jospa se siitä. Joo. Saisin sopivan kokoisen höylysyn. Kaksi nelonen. Toimii. Muuten mutteri tiukas. Onkohan siellä sitä väännintä? Hylsyväännintä tuota. Jos siinä saa vähän isomman torkuen tällä väännöllä. Ja kai se nyt tietää normaaliin suuntaan aukeaa. Täytyy katsoa jengoista sekin.
Oliko se tuo haralliitti, jolla silloin... Joo, kerro vaan. Oliko se tuo haralliitti silloin, jolla se Eskon valmettiin viimattiin ne? Joo, jarrukin. Niin. Oli se. Se riittää, että toista painaa ja toista voi periaatteessa vaikka jaloilla. Tuo väärinpäin putki tuon. Nyt on se vähän hankala saada tänne. Nyt täytyy pitää ylöspäin. Niin. Mä koitan painaa jalalla sitä. Joo. Katos, saakeli. Nyt kuule lähti. Olisiko se ollut se, että ne ei lukinut ne putkipiirit väärinpäin? Ei lukinut väärinpäin. Kato, kun ne puree ne itseensä kiinni. Joo. Kyllä. Juuso muuten päänti tällä tavalla räikällä. Ei. Eikö se ole sitten räikkää hoksannut, että se rätisöö? En mä tiedä. Oliko se käyttänyt räikkää aikaisemmin? Lakka. Nyt se lähtee. Oo, helpoa. Joo. Nyt mä en malta olla irrottamatta tuota laakeria siitä. Mutta. Nyt mun on se 14 millinen hylsy kaduksissa. Se oli jossain siinä lattialla. Missähän mä käytin? Olisiko se... Ei. Varmaan tuo auto etuosas jossain. Mä tämän pieni 12. Räikkä. Joo, en mä sitä tarvitse. Tuolla lampun takana. Joo. Varmaan. Ei ollutkaan. Se on tuolla. Tuolla. Yes. Se on siitä hyvä, kun on korotettu auto, niin ei tarvitse tunkkia. No niin, katsotaan miten se siitä... Varmaan vaatis vähän jotain... Vasaraa tai vastaavaa. On tää aika hervoton tämä laakeri. Sisusto pysyy paikallaan tuo. Laakeri sinä heiluu. Vittu, mitähän mä tälle teen? Pitäisikö sitä jollain urosvetäjällä voittaa? Mutta kun mulla ei oo, niin... Ei tuu pois sieltä. Ei tuu. Nyt se on toinenkin sitten. Niin, nyt se on se laakeri vielä tuossa. Kumin nyppäsin nyt pois. Mulla on se varsinainen laakeri, kun sillä väliin. No tää kumi tuntuu olevan väliä tuohon. Niin munkin mielestä. Laakeriin nähden. Tää kuoleen tuntuu. Niin, kyllähän ne kuluu. Tuo täytyy ulosvetäjällä vetää siitä. Tuo.
ei mene jengi siitä. Joo. Tuon näköinen on se kartaanin pää. Ja sinne pistetään tämä uusi tukilaakeri paikalle. Jarruputket on katkattu. Ja ne pitkänä syötin tuonne paikallensa. Edestä lähdin liikkeelle, edestä taakse. Ja nyt mä vähän sinne päät tänne takapäähänkin. Ja katkasin sillain vähän reippaaksi, että on hyvin tilaa ne tänne pistää. Ettei vaan jää lyhkäiseksi. Kyllä. Jarruputket kiinni, taaksepäin, kiristys taakse ja eteen. Ja sit päästään ilmaamaan jarruja. Hiluksi on huputettu. Siinä on nyt runko hiottu. Sillain kohtalaisesti teräsharjalaikalla, joka oli rälläkässä. Riittää nyt, kun saa tuon irtoruosteen pois. Maaliksi tulee tämmönen Hammer Metal Bind 3-in-1. Tähän kun tulee sitten kunnon öljyvaseliinikerros tän rungon päälle, niin kyllä se siellä sitten ruoste pysähtyy. Siinä on tuommoinen pikainen korjaus polttoaineputkelle. Näyttäisi pitävän. Jarruputket on siinä. Hienosti jarrut on ilmattu. Toimii. Joo, mä rupeen maalaamaan. Kyllä hiluksilla kelpaa ajella taas. Toki täytyis tuommoinen lava siihen ensin asentaa. Vetovuorossa on tällä hetkellä Mazda. Mazda pitkästä aikaa. Eikä ole enää pito-ongelmia. Puree meinaa renkaat ihan kivasti kiinni. Joo, nyt nostetaan lava päälle ja Huomenna hiluksilla jälkitarkastukseen, jos se leima sieltä tulisi. Ja nyt on muuten Pellaruksessakin rukkipiikit. Kiitoksia lahjoituksesta sinne Toivioon. Toimii. No niin, hiluksissa lava taas paikallaan. Kaveri oli jeesaamassa, niin saatiin se sinne aika nätisti nostettua. Kyllä, hyvät piikit on. Se on muuten kesä nyt. Hiluksissa on leima ja kaikkee. Ulkona semmonen päälle 20 astetta. Kyllä kelpaa. Linnut laulaa ja näin poispäin visertelee. Kyllä. Prikka probleema oli todellinen tuossa eilen puolen yön tietämissä.
niin kuin näkyy. Täällä on kamat levitetty lattialle ja pengottu, mutta prikkaa ei löytynyt. Tosiaan uuden tukilaakerin asennuksessa mulla jäi yksi semmonen prikka pois välistä. Mitä en ajatellut, että se häiritsee, mutta sitten sen rupesikin häiritsemään eilen viime metrillä. Ja mä koitin tosissaan sitä etsiä, mutta ei löytynyt. Tänään prikka löytyi hiluksista lattiamaton alta. No, tuli eilen tehtyä sitten pellistä uudet prikat. 1:30 siinä meni, ennen kuin pääsin nukkumaan, mutta eihän siinä. Hiluksi toimii ja siellä on leima ja siinä on jumperi. Huomenna taas reissuun sillä. Kyllä.